Ja terve YouTubessa on herran Vesinokka elää ja hippiäinen taas täällä Red Starin ihmeellisessä maailmassa. Jatketaan siitä, mihinkä viimeksi jäätiin. Eli mihinkä jäätiinkä? Isoihin mörköihin ja bullet helliin ja ampumiseen ja tommoseen muuhun kikkailuun. Tämä updateis jaatristuu traikas nyest med sina avuja blablabla. No Gorga. Mitäs mieltä sä on? Pahamut, no Gorga. Pahamut Gorga. Täytyy myös sanoa silleen niinku tälleen kun toi ainakin en muuten huomannut katsoa silloin kun aikaisempi osoiteltiin, että olisiko pitänyt siihen videoon laittaa resoa isommaksi. Mutta ainakin tässä niinku peliruudilla kun katsoo tätä grafiikkaa, jos se reso nyt on tässäkin osassa vielä huono, mutta pitää katsoa se aikaisemman osan miltä se näyttää sieltä YouTubesta, niin jos se nyt näyttää ihan paskalta, niin nostaa sitten resoa. Mut noin niinku Pleikka 2-peliksi, niin ei niinku ei paha. Ei huono ollenkaan. Verrattuna näin tyylisesti sanottuna esimerkiksi niinku Half-Lifeen, mikä oli hirveen laatikkomainen, vaikka ei tääkään nyt niinku pyöreä peli oo silleen. Joo, ei voi niinkään väittää, mutta mut silti on niinku yllättävän tommoset smoothin näköiset. Eikä silleen sitä, kun yleensä on tottunut, että tämän aikakauden peleissä on sitä suoraa kulmaa aika helvetisti. Totta joo. Niin sitä on niinku yllättävän vähän, vaikka onhan noita niinku onhan noissakin noita suoria kulmia, mutta vitun ase, saatana mulla menee ihan just termut tohon pistooliin. Vaihdetaanko? Ota sä noin mitä kun tuolla kaukaa on, niin mä tuun ottaa ne melee-hahmot. Sulla on vähän paremmat aseistukset. Vähän tehokkaampia. Joo. Uppareeko se sun pistoolia ollenkaan, et? Sinä sen jälkeen. Niin kun ostit sen. Itehän osti haulikon kokeilin ja vaihdoin takaisin pistooliin. Joku SMG-vara. Ollaanpas haulikon. Launcherissa. On vaan se huono puoli näissä haulikoissa, että kun on jo sillä etäisyydellä, niin miksei sitten suorata meleetä. Ei se on, vaikka se tehokas onkin, niin ei se ihan niin tehokas oo. Verrattuna just tähän melee-syöksykompoon, millä on isompi ranke kuin sillä haulikolla. Joo, toi on kyllä aika tappama tehokasta. Kun ei katso tätä haulikkoa, niin okei, tässä ei kyllä cooldownia ollenkaan. Mutta niinku ei muutenkaan ole sinänsä tehokas sillä kun miettii, että ei jos kyllä niinku haulikko kuitenkin. Niin. Ai. Tää kaikpari. Ketterä kaveri. Kato, ei se ei edes tee damagea juuri ollenkaan. Verrattuna tohon syöksyyn, niin mä otan sen syöksyyn. Joo, vaihdetaan takaisin pistooleille. Kyllä pelitestailla nyt voisi laittaa tälleen 10 vuoden päin oikein snottia, että nyt saatana! Lopinarre. Sieltä löytyy kohdat. Niin tässä nämä panokset tulee ihan kivaa vauhtia, mutta nyt bullet helli mielenkiintoinen uusi näkökulma! Vitun melee! Nyt meni mulla ainakin vittu ihan. Mulla meni ainakin ihan. Pessua. Vittu kun noi osuu noi bulletit saman tien kun yrittää keskittyä noihin muihin. Ammu säästä, sulla on niin tehokas aseet verrattuna muuhun. Joo, nyt tuli hyvä piikki. Ei voi sanoa, että tuli semmonen niinku fiilis, että se on epäreilun vaikea, vaan se, että vittu tuli semmonen kunnon piikki. Nyt vähän katsomaankin.
Joo, joutuu katsoa aika paljonkin. Ja just tämmöiseen tyypilliseen bullet hell hommaan, että mikä takia noin... Jos joku kuvittaa, että eihän nää 2 kaveria täällä pitäisi olla mitenkään vaikeita ärsyttäviä. Kun ne tekee bullet hellistä sen, miten sitä pelataan, jos joku on niitä enemmänkin pelannut, niin sä et voi kattoo mihin sä ammut, vaan sun pitää kattoo missä sä oot ja mihin sä meet. Ja ne tekee tästä ihan vitun vaikeeta. Tiedätkö, kun sä et voi keskittyä enää vaan väistelemään sitä luotia ja... Pelkästään ampua, niin, vaan pitää katsella vähän niinku kaikkea muutakin. Et kun esimerkiksi jos pelaat jotain kunnon bullet hellia, niin onnistumisen avain ei ole siinä, että katsotte, että osutte mahdollisimman nopeasti siihen, vaan se, että väistelette mahdollisimman paljon. Varsinkin täällä pistoilla tää... Kun lähtee niin ihan just. Sama... Tulla kiekan kerran pannuun tässä. No. Vittu. Joo, se kyllä noin tekee. Hyvän haasteen lisää, kun tonne tulee noin 2 kaveria ja sitten tässä menee meille tyyppejä, niin Joo, ei mitään. Otetaan uudestaan. Joo. Koska tappiohan kuuluu osaan. Nyt kun tuli tästä puheeksi, niin tätä kyllä siellä Classic Game Roomissakin kehuttiin, että tää menee loppua kohden vaikeaksi. Ja toivotaan, että ihan hirveästi tästä se ei enää spaikkaa ylöspäin. Tosin ei toikaan ole vielä oikeastaan spaikki, että mun tuntuu, että koko ajan noussut se vaikeustaso tasaisesti. Ja bossien pitääkin olla vaikeita, että ne ei saa olla liian helppoja. Tän peruspelin vaikeustaso on noussut sopivaa tahtia. Joo, ja toi niinku se, kun aiemmat bossit tossa on ollut just sitä, että se on vaan se laite. Se on vähän helpompi hoitaa nyt, kun tuodaan sitten niinku sinne pikkunilkit sinne rinnalle vielä, niin No eikä, niissä on vaan just se, haastetta. Tulee liikaa sitä katsottavaa, että mihin mennään. Mitä vittua, paljon nää oikein kestää dumppaa? No suuta ne kestää, missä on paljon. Niin me sykkivää. Tais kuolla. Joo. Oh. Oi. Tuo hyppykompo on kyllä hyvä. Tuva. Ja. Kyllä se nyt joku odottaa. Tuva. No niin. Taas. Joo, ei mulla tässä tuvaistella. Artilleryä sieltä, mitä tulee ärsyttävästi. Joo, ei se. Joudu ottelee, että noita tulee vähän ruudulle. Tää yksi sankari. No, perkele. Lähtee tekemään komboa. Ai se tekee. Okei, no. No heitäs nyt sinne ilmaan. Laidalla. Nyt kuuluu kopina. Joo. Oi. Niillä on tommonen vähän kovempi artilleri. Joo. Niin se kerkis ampuu kuitenkin. Joo, kerkis ampuu aika nopeasti. Vittu ton. Oo, kerkisi ilmaa just. Tekee ilmakompon, kun tuli toi. Ai. Sykkinaama. Se plussaa siitä, että kun on ilmassa, niin ei ota tossa maassa olevaa damagea, mutta jos laskeudun siihen, niin sit otan damagea. Kun se teet vähän silleen, perkele! Tuohan lähtee nyt maatakin osalle toikaisesti. Se tuli heti uusi. Johan tätä tuleekin. Sakkia jumalauta. Huhhuh. Menee vähän jännäksi. Helat meni kyllä vähän hyvin. Helat meni joo. Nyt jännätään. Katsotaan, tässä käy. Nyt on vähän helat vähän heikolla.
No niin, ja sitten suoraan kävellään sinne yrittää sitä shieldia. Keski. Joo. No? Jos se vähän on. Tuolla kyydissä noin, jotka ampuu noita. Joo. Tuo! Oi, kun menee taas vähän tiukilla. Totkee vittuun sieltä! Lähtee henkisakeli ihan just niin. Mikä vittumaisinta, että noi ei ota sitten tosta. Joo! Vittu! Jumissa! Törmättiin! Ei ollut paljon jäljellä. Paljon. Joo, kyllä se sitten menee. Eihän tässä vasta kun 10 minsa mennyt, niin otetaan vielä lisää. Pitäis yrittää seivata vähän heloja. Joo. Säästettyä tonne loppuun. Joo. No siinä on just ne healthpackit tulee silleen vähän turhaan. Joo, ne on itse vähän myöhemmin siinä. Niin, no ei se mitään. Kato, mennään tällä. Vielä se on sellainen Hoida sä niitä, kun sä saat ne aika helposti nopeasti matalaksi. Mä saan oletettavasti ainakin äsken. Viimeksi mä sain tän toisen, että nää tykit matalaksi tänne heti alkuun. Oi, saatana. Arki. Olisiko kolmas kerta ja tosi? Miten se nyt meni? Joo, se nyt saa vähän tatsia tohon, niin joo. Sinne meni kivasti. Nyt vois tulla just. No niin, hyvä paikkaansa. Harjoitus ei enää aina täysiä heloja toi medipäkki kuitenkaan. Ei ihan täysin. Siitä viipaleiksi. Kompo on tällä muuten vitun kova. Kerta. Joo, se on aina tehokkaampi heti tietysti kuin siinä spessu. Tällä ei oikein muuta olekaan kuin nää. Täältä ranke on vaan vähän. Vähän semmoinen, että... Siinä aina kaikilla on hintansa. Nopeus ja heikkous. Kuolepas nyt. Nyt on kamera kyllä taas kohdilleen. Kuolitko kai? Se kuoli. No. Joo, jaha. Tää on kyllä hyvä tuota kuoli on. Ihan tämmönen vittu silleen.
Tulee mieleen just Nelson Simpsoneita. Ei vittu. Oi, tuolla on toinen. Ei ollut kauan. Kyllä kestäkään tosiaan sitten mitään. Auta. Nyt taas kuuntele. Ihan kuin Nelson. Ihan. Se on seuraava juna ilmeisesti vähän. No. Siltä Junat tuloo. Hevosella pääsööpi. Ei vittu tuolla. Just vittu kävelin suoraan. Ainakin sillä joku juna menee. Oi! Sehän tuli sylkkyyn ku isompikaan. vanhaa mummo. Saatana. Jumalauta. Rocket Launcher. Oi. Saatko sen? Tänäkin on range täällä saakeli Rocket Launcher. Aja. Se on ihan tossa radan vieressä, että saa. Mä voisin koittaa. Ai. Pitäis sä vaan noin muut poissakin. Cooldownia vee pönistään. Se on kohta kuule. Joo, no, kauhean vahvasti mennyt. Jep, just tähän vaiheeseen sitten. Joo. Pinai. Wow! Sieltähän tuloo vittu. Tähän väliin taas tämä. Lähtee tekee ihan samaa ja... Eihän sitä mitään. Vittu noi tykit on pakko. Auttaa. Tässä se sivutykki ensin. Ai, kun lähtee kerran. Piikaa se on. Sama viikko. Tää mua lähti. Olipas kyllä kenttä. Kivasti tulisi paikki tohon vaikeustasoon. Siltikin vielä löydän, että ei oo vielä niinku sellainen epäreilu vaikeustaso, että niinku vituttais tää niinku. Lähinnä nyt se, että joutuu taas menee vittu koko saatanaan kentän alusta. Niin, jos joutuu jo. Kyllä tossakin jos olisi heloja, olisi vähän enemmän ollut niitä. Pikkusen helppo, kun siellä ei ole sentään sivussa niitä tyyppejä, jotka niinku... Niin. Kannattaa lähteä alusta. Jos lähtee alusta, niin laitetaan poikki ja palataan tohon pois. Joo. Alright, pistää tästä semmonen pikainen peikki ja tullaan takaisin tohon seuraavalle bossille, jos päästään niin. No niin! Tässä taas, katsotaan mitä tapahtuu. Jee. Turpoi tulloo. Tosta. Just näin, hirveellä totkella pääsin väliin. Nyt mulla vaan meni mun lokki pois päältä. Kautta. Vittu. Noin. Mun puolen tykki pois vähäksi aikaa. Hoi. On kuultaa nyt mullakin päällä. Saattaa. Ihan. Just. Kato. Noin. Se oli piepiä. Se oli helppo. Ei kauas jäänyt kyllä meikäläisellä toi Mulla hela oli joku muutama pykälä. Ei se mitään. Mulla meni ihan huoletta. Kaikki hyvin. Kato. Ja rankki peillä tosta noin vaan. Ei tosta noin vaan. Mitäs? Tarjosko mulle lisää heloja? Melee boosti. Melee damage. Increases melee damage delta. Did you know? Jaa, ei kyllä. Rahat. Joo, ei ihan. Mä taidan kuitenkin. Kiinnostais toi. Kyllä nyt. Kaikki on vähän sen hintasta, että... Niin, no toi mikä on niinku tarjolla, niin on niinku tavallaan tekis mieli. Cooldown periods. Perkele, pitäis... Ota mä sitä meleitä vittu.
pomppasi hinta 120-140. Joo, nää kasvaa aika hyvin. Increases melee damage dealt, pitäisikö itekin ottaa tosta? Älä suottauta, koska sä oot enemmän, jos se nousee niin järkyttävää. Otan mieluummin ton cooldownin. Otan niitä joo mieluummin. Mutta ota takkaa. Joo. Vielä toisen kentän pääsis. Pari kertaa yrittäis feilaa ja kerran menis läpi. Katsotaan mitä ylläriä sieltä tulee seuraavaksi sitten. Tässä kuule. Latausruutujen luvatussa pelissä taas. Tässä on keksiä järkevää puhuttavaa noihin. No niin. Joku semmonen, ottaa semmonen kruutuvihko, mihin kirjoitella aiheita silleen, mistä keskustellaan. Mutta hissimusiikin hyräileminen oikein tota. No niin, sitäkin oikein. Niin tässä kohdassa, mitäs mä saat sitä uudesta Behemotista? Ootko palvonnut saatanaa? Aivan. Mistä täytyy myös sanoa, että henkilökohtaisesti tykkäsin kyllä uudesta Behemotista. On mun mielestä yhtyeen paras levy. Niin hämmentävää onkin sanoa uusimmasta tuloksesta näin, mutta niin se vaan meni. Katsotaanpas mitä tässä tapahtuu. Sitten ylöspäin liikkuva kenttä. Jee, ei. Se taas free, no niin. Hissikenttä. Koskaan kivoja. Koska joku ääliö painaa joka kerroksessa sitä pysähtymisnappia. Jep. No niin, katoppas meitsin meleitä makeen. No niin, rupas tulee. Joo, se nostikin sitä ihan kiitettävästi. Hyödyllinen bonari. Joo, varsinkin tälle. Ii saatana, täällä on taas näitä. Ihania. Ja kato, mulla on kohta erikoinenkin tää. Nyt mähän voin ruveta käyttämäänkin sitä jopa, kun se ei puoli tuntia sen täyteen. Joo, no se on taas en mä nyt kerennyt täällä paljon lyömään. Oho. No tää on. Älä syöksy siihen. Älä kävele siihen myöskään, vaan lyö siihen. Joo, se näköjään ei oikein meleillä, mutta menee vähän liian lähellä, niin sieltä tulee semmoinen Joi! Jos rikkomaan vai Veikkaa, että siinä on noissa spavnaa nimenomaan niin pitkään, kun se menee siihen tiettyyn tilaan taas. No, kato joukosta. Koska nythän se selkeästi vaihtoi vasta asentoon. Päänsä se on semmoinen skriptitti. Hydemi. No. Olihan siellä. Aina kannattaa ruveta heti ampua, jos ei näe ketään. Vanha klassikko. Muistakaa lapset. Ovikello soi, ettei näe ketään, niin ruvetkaa heti ampumaan. Uudusta. Lock-onikin kerran löytyy. Niin. Tää kyllä niinku vanhoissa, varsinkin just niinku rollereissa ärsyttää. Kyllä ymmärrän, että porukka vaan kävelisi niinku läpittää sitä ruutua pysäytä, mutta sitten miksi ne vastustajat saa olla sen ruudun toisella puolella ja vapaasti vaan. Ui! Oi! Lähdin tekemään syöksyä väärään suhteen. Väistin sen panoksen ja selkeän syöksyin takaisin siihen. Hyvin minä. Hyvin meni. Hyvin väistetty, ei väistetty. Onkohan tää kuinka paljon vaikeaa muuten yksin? Onkohan sillä tavalla, että sä saat enemmän expa, niin sun hahmokin nousisi enemmän? Niin, no se on tietysti saat enemmän varmaan ränkkiä tossa lopussa, että saatko sen mukaan niin. enemmän noita upgradeja sitten. Niin, olisiko se sitten? Ehkä. Sen mä veikkaan, että se, että se on... Mutta se on hyvä tasapainottaa se peli, kun sen sijaan, että lyödään vastustajalle 200 pointsia lisää hiparia. Ei siinä tässäkin joissain peleissä tehty hyvin, esimerkiksi Dark Soulsissa mun mielestä tasapainottaa se, että jos summonoit toisen pelaajan apuun, niin se bossi saa lisää hipareita, eikä... Ui! Just perhana kun ei kerkeä lataamaan edes kun tässä on se... Tämä attack. Se mä kertoin, että mun erikoista olisi varmaan ollut tossa tosi hyödyllinen. Jep. Hei, siellä on sulla. Niin. Tasaisella syklillä tätä käyttää. Ihan iso. Aha. Oi, sit se eteen.
koitan myös tiputtaa näitä pieniä, että käy sitä semmoista perinteistä. Ampuu aina sitä isointa, niin sitten on niitä pikkusia lopussa miljoonia ja niillä saa tulpaansa. Toi iso on silleen vielä suhtkot helppo väistää. Vai kasvaako se jotenkin vai miten nyt on? Ei, kun se on yksi iso ja sitten menee noihin keskikokoisiin. Onko se tullut jotenkin niin monta kappaletta? Niitä on usein tullut. Mä en ole kerran seuraamaan. Taas tulee medipäkit vähän mun mielestä ehkä liian aikaisin. Jaa, just suoraan siitä sitten. Ai, kerran kääntää sitä komboa. Toi on hyvä, kun mainitsit. En tiedä, tuliko se kameralla vai off-camissa ylipäätään. Tosiaan kombon suuntaan voi iskujen välissä vaihtaa. Se on osoittautunut pari kertaa, kun vasta tulee kuitenkin näiden meidän kavereiden vastaan, kun tulee kummaltakin puolella. Niin kuin sanoin, jos toi medipaket, on tullut vaikka näitten jälkeen. Se vähän. Just. Menekää tot. Joku. Oi vittu, minä satana jäljellä toi kerkis on tekemään. Mulla vähän siinä meni vähän semmonen mun osalta tää kenttä ei tuu näillä näkymin menee. Jos ei oo sit joku hyperhelppo bossi, mutta noitten bossien vaikeustaso on kyllä noussut mukavaa tahtia. Joo, no toi äskeinen taas sitten niinku ei oikein ollut taas. Sekin oli kuitenkin warningin puolelta, mutta Joo. Oi vittu, tuo mua ärsyttää, kun kerkeät lyömään sitä, niin silti se... Oho, sitä ei pitänyt käyttää, mutta no... Tehtävä. Parempi. No niin, sinne meni. Jaa, kato, niitä noita paukkuja pystyy lyömään tuolla. Pystyy vai? Joo. No niin. Pitää ihmettä mä sitä kuolen koko ajan tekas vedessä. No niin. Kuolipahan pois. Mä voin jättää juttelemaan sitten ihmisille tärkeistä elämän asioista. Mistäs keskustellaan takas YouTube? Joko te sinukka eläin yölinja? Soittakaa studioon. Ai että, kuunnelkaa oikeesti Pirkka-Pekka Petelius, Petro Hietanen, mikä yömyöhäkö se on? Taitaa olla se. Taitaa olla, joo. Löytyy YouTubesta muutamia videoita, ihan tajuttavaa. Mikä se oli? Mikä se kaveri siinä just olikin sitten? Ja tää Peller Hassisblad. Niin jep, juuri tää. Peller Hassisblad. Kvittua. Kvittua tarjoilemassa. Pitää olla kvittu näyttää. Ai. Joo, nyt on vähän tommoista. Varo. Wow! Just vasta huomasin. Psycho Crusher. Aika psyko. Tulee mieleen yksi kaverini Hexe. Psyko Crusher. Spawnaa perusvastustajia loputtomasti sulle niinku kainaloa liikaa. Pussi. Napit hapusassa. Ei mitään. Ihan mesmuraisena katsomaan tai hypnoottista panosten leijumista. Ui. Nätit
shieldit täytyy. Anteeksi, mun puhelimeni häiritsee tässä jollain tavalla, mutta se on tarkoitus. Semmonen kunnon niin kun maailman ärsyttävin keskittyä johonkin. Niin joku tulee juttelemaan sulle samalla aikaan. Turki! Niin. Ei sulla vielä 10 hitpointtia, niin eihän tässä ole mikään hätä. Kyllä ihan hyvä vielä jutella. Mitäs niitä oli 30, mutta mä aloitan. Vai 13? No en tiedä, en kattonut. 13 oli jossain. Oi, aika lähellä. Aika lähellä. Oi, nyt menee tiukalle. Se on vähän sama kuin itse rupesi tekemään ekoja YouTuben videoita, niin täytyy sanoa kyllä, että niinku toi pelaaminen ja puhuminen oli alkuun niinku tosi vaikeeta. Se on se keskittyminen ja... No, eikö vieläkään loppunut kenttä? Kato ihan okei. Välipossi oli tommonen kevyt. Noniin. No ei se mitään, mä voin tässä jutella. Haeks mulle vaikka kaljat tässä odotellessa. Kato! Ai kato! Ai jumalauta, pääset messiin. Kato, respawni pelit. Hyvä. No voin mä. Entäs mä ite haluan? Menee kaveri. Joo, pitäis aina tehdä se on. Olisiko reilua YouTubeen tuolta? Aina kun teet joku kaljaa tupakina. Peli vaan pausalla. Nauhoituksen päälle. Et editoi sitä millään tavalla. Kuinka moni jaksoa seurata siinä sitten niinku. Ei vittu, molemmat oli jo maissa kun tuli vielä miekkaa naamaan. Hyrvähtää herra. Kyllä. Pitkästä aikaa niinku semmosia niinku vittumaisia vastustajia, noin miekaheittelijät. Teekö semmosia niinku most annoying enemies in the video game ever -tyyppisiä hahmoja? Mikä on sun semmonen henkilökohtainen? No okei, jos ei... Raam. Raam jätetään väliin. Mutta siis puhutaan perusvastustajista. Jaa. Ihan perus. Tähän hätään Sassi. Kyllä niitä on jossakin peleissä semmosia niinku turhan esimerkiksi vikkeliä liikkujia tai niinku semmosia pieniä perkeleitä, jotka piinaa. Joo. Yleensä lentävät on semmoset, niihin on vitun vaikea vielä osua. Aha, kato kontra-voima. Näin sitä voi ampua. Jaha. Aha. Niin. Älä ammu sitä ite bossia, vaan tuonne okei ampua. Mä koitan hoitaa nää pienet väliin suoraan. Pitää vaan mysyä täällä noitten laaseritten takana. Niin... Joo. Tähän välittään. Varsinkin tropeissa pitää olla aina semmonen yksi. Ai, tässä onkin nyt 4 näitä. Joo. Mä oon vaan nyt täällä jumissa. Mä menikin vähän vittumaisemmaksi. Vittumaiseksi. Vittumaisemmaksi hommaksi. Ota nyt se ovi. Ei ollu lähellä. Ei oo kyllä, joo. Mä veikkaan, että tulee vielä yksi. Joo, ainakin. Mä uraan siihen. Erikoisia. En kuollu, mä sieltä kuolen tohon. Vittu tuo tuotanto miekkaa. Miten se on ollut? Lyökö ne tais ammuksista mitään? Pitää vaan shieldia käyttää perusti. Vittu menee niin epäsynkissä noi laserit. Joo. Se on tosi hankala keskittyä sillä kun nää on vielä tässä. Joo. Et se voi ampua niitä. Joo, sit kun se tähtää noihin kavereihin. Nyt sun pitää mennä sinne. Pitäis käyttää niitä hyväkseen tossa niinku.
päästiin sanomassa kontravuolia helposti. Nyt sitä seinää! Anna niitä olla niitä! Kuolit. Hei, arvas mikä se on? Editointiaika. Palataan tohon viimeiseen seinään uudestaan, jos palataan. Uudelleen, katsotaan. Joo. Ja terve YouTube! Se ollaan täällä taas takas Contra War 2. Kakkosessa, eikö se Virus 1 olla? Ei ollut. Se ja. No kato, kyllä se menee vähän. Tänne taakse, täällä on hyvä ihmisen olla. Täällä on helppo vetää kontra seinään. Noin. Helposti. Vielä. Joo, se oli. Tässä on päästä niinku neloselle vaikka tulee. Aloittiko se ykkösestä ollenkaan? Että No niin, ei tainnut aloittaa. Ei varmaan. Ei näitä voi ampua tällä kertaa. Ai, mulle. Väliin. No ei se mitään. Kontrabassoseinä. Ei nyt tulee tää appu takaa. Väliin. Pärki. Tämä Spessus. kontraseinä. Siitä. Vittu. No, piti ottaa se. Loppukopilla. Sitten seuraava. Tuliks vielä yksi? No, joo, tulee. Aina. Varmaan fiksu, että se vetää noita laasereita. Meleellä. Damage. Ei luonnollisesti kattavaa perkeleesti dunkkuunsa kyllä. Vittu, nyt mä ammutan. Perkele. Nyt ei hyvä heilua. Aha, mä päässyt nääs pystyyn saatana. No joo, en mäkään täällä ihan. Just. Joo. Mä ajattelin, että sieltä ois päässyt. No. Joo. Nyt. Hyvin menee. Menkee. Joo. Kontraseinä. Koita säästää se sun pessu suoraan siihen seuraavaan vai, koska tää nyt menee näin, mä näin. Tää menee tää eka aika. Joo, menee ihan. No, on meillä yhteensä 100% helttiä. Mä veikkaan, että toi on itse asiassa paremmin. Joo, muuten, koska se Saat ampua niin. Opan nää sankarit tässä. Mä väistelen. Kato, mä en ottanut vielä yhtään hippaa. Kato, jumalauta. Okei, eli on parempi kuin toi. No se yhteisvaikutus on kuitenkin. Päästään tähän, koska noin ottaa tosta. Pois. Noin laserit pyörii nyt aika uhkaavan näköinen. Joo, mut niin. Yes. Että meni helpommin sillain niinku. No vieläkö tulee? No kai sitä nyt vielä yksi seinä tulee. Ei! Medipakin. Jumakauta. Sitten kun tuleekin oikee bossi. Ei se tuli. Guard. Tommonen tuli siellä ihan alussa. Jaha, sulla on vähän isompi AOE sitten. Upgradeannut itseään. Toiminta tosi. Se punainen hauska. Saatana shieldin käyttöä. Paitsi jos auttaako se, joo, nyt kun se on melee-kombossa mulla, niin silloin sitä voit ampua. Aha, okei. Sitä poistuu se. Kun se kun toi punainen häviää, näet. Joo. Ei yhtään mitään tommosia.
Tiedätkö mikä tässä on hauskaa? Kenttäbossi on kuitenkin vielä tulematta. Niin, onko? Ei. Mentiinkö me? Vaihtuuko tää nyt ihan kunnon shoot-em-uppiin? Mitä vittua, me päästään lentää vai? Ai vittu, että on siistiä. Clear. Jaa, laitetaanko me tästä kuitenkin poikki vai? Kokeillaan vähän matkaa. Kokeillaan. Se. Katso, mä sain 30 pointsia. Sulla oli 30 pointsia. Ei, mulla oli 30 pointsia. No ei, näillä kyllä vielä kuuhun mennä. No ei kyllä oikein. Voisin se kakkosta. Ai niin, näitähän pystyy upgradeaamaan myös näitä aseita. Joo. Mä jätän panokset säästöön. Katsotaan, onko oikeesti, jos on lentokenttä, niin sit mä oon kyllä niin yllättynyt tästä pelistä, että huh. Hyödyllistä. Säästöä. Joo. Oli. Kyllä. Joo, vitsi, jos olisiko siistiä, jos nyt mentäis kunnon vanhaan perinteiseen kunnon smuppiin. Joo, avaruusalusleikkailua, niin sit olisi voisin sanoa, että oikeesti yksi parhaimpia ja hienoimpia pelejä pitkästä aikaa, mitä on levy kun se on tää tosissaan ollutkin hemmetin viihteellään. Sillä on itekin tykännyt ihan pirusti, että... Vaikka nyt noita smuppeja niin taida välittääkään ihan hirveästi. Pelata, vai välität kakkaa silmissä, klassikko. Toivotaan, jes. Vai onks te... Joo. Woo! Kumpi mä? Radiusta. Jos ne tiputtelee pommeja vielä. Joo, tehdään sillä tavalla, että kokeillaan, jos päästään tähän kenttään läpi, niin se on sillä hyvä, jos ei, niin eka kuolema, niin lopetetaan siihen tää pelailu. Tältä kertaa tulee varmaan muuta aika pitkä jakso ja otetaan tähän näin. Vittu, että tää muuten kestää dumppaa. Joo, kyllä se vähän kestää. No? Tässä on kuitenkin helat, että eikä... Ei se on mikkipelinen, vaan se voi vähän ottaa kiskua. Tähän kyllä kestää jo. Saanko tässä ei mitään shieldia? Näillä ei tässä oo mitään muuta ampumista. Mä koittaa laittaa keillä. Mutta vittu taivaatakin tulee! Saisi. Tuolla on vielä tykki. No eipä ne tykki. Ei ne varmaan. Mä kävin kokeilemaan. Vähän tämäkin häirittää, kun mä mielelläni mieltäisin itteni keltaiseksi pelaajaksi meistä. Meitsi. Niin. Tiedätkö, se mun hahmoni on mun mielestä kellertävämpi siinä aikaisemmin ollut, niin mä jotenkin koko ajan vaistumasti katon tätä keltaista. Erot pitäis olla piruuksia. Kyllä, ei. Kato, tuntuu kiva. Se on kyllä jännä, että kiva, että oli niinku yhdistelmä. Joo, ja sit se, että niinku uskalletaan vaihtaa sitä niinku koko ajan, et ei tuu missään jaa. Suunnanvaihtoa. Joo, ettei tuu semmoista kyllästymistä niinku niin monessa pelissä niin helposti tulee, kato, tää on yksi kenttä, joka on kokonaan tää vitun laaja. Et me lennetään vaan puolta toiselle sitä. Joo. Tää on kyllä bossityyppinen ratkaisu, joo. Oi, tulee punasta lentomaita. Oi vittu, ne on kans. Se tuntuu hyvältä. Näitä pelejä mä kaikki. No niin, hyppä superrauhalla. Tätä turhaan on ylistetty, jos tätä ylistetään. Hyvä fiilinki tästä pelistä sanoo. Se vähän mitä mä oon tästä kuullut puhuttavan, niin on ollut positiivista ja ymmärrän kyllä ihan täysin, että ainakin itsellä on tosi positiivinen fiilis tästä. Menee vähän puhuminen siihen. Vähän koittaa keskittyä. Nyt on taas tää, että niin? Liipasin pohjassa ja väistö. Kyllä. Ja nyt tulee taivaalta paskaa. Ja mua häiritsee edelleenkin tätä mukaan. Mut joo, se vähän mitä mä oon kuullut tästä ihmisen puhuvan, niin kaikki on kyllä ollut sillä. Ei vittu, mä katon taas sua. Ikuinen ongelma, kun palataan co-opia, mä aina katon. Sen takia mun on aina jos palataan split screenä, niin mun on pakko olla se, mikä on ylemmällä puolella, koska mun mä katon koko ajan hippiäisen ruutua ja sit mä mitä vittua, miksi mä osun mihinkään? Joo, se on tottunut ja sitten ottaa jossakin vaiheessa sellainen
Niin, mutta siis se vähän mitä mä oon tästä pelistä ylipäätänsä kuullut mistään, niin on ollut kyllä tosi positiivista. Ja itekin tän oikeesti ekaa kertaa hommasin niin tossa ihan pari kuukautta sitten ja mä oon vähän niinku odotellut sua, että tulet käymään silleen, että pelataanpa ja sit aina kun oot tullut, se on jotenkin vaan unohtunut tonne pleikkafyylille. Joo, no kun sitä tuota valikoimaa on niin paljon ja sitä rupeaa pelaamaan aina jotain. Niin. Perkkiile, kun nyt oikein keräilee 3. putkeen. Niin. Jätkä keräilee nyt. Aha, niin. Joo, mut hei, se oli siinä meillä tällä kertaa Red Star. Ja tää oli oikein kiva. toivotaan, että jatketaan samanlaisilla kentillä. Jätkä piti vielä paremmin. Taas on 200. Me ei taida saada vielä 270. Se on varmaan noita. Cooldownia voi. Mä taidan sitä säästää. No, mäkin sain cooldownia saisi. Hikareita ei. Joo, mutta ajetaan tästä poikki ja jatketaan taas sitten jossain kohdassa. Joo, täytyy sanoa näistä tämmöisistä hienoista niinku peleistä, mitä on vielä jäänyt metsästä. Mutta toi Dark Watch oli kans semmoinen, että mistä tykkäsin. Muistatko Arena Shooter Villilänsi demoneita? Joo, kyllä. Joo, se oli kans. Joo. Tosi loistava. Kyllä se niinku edelleenkin näinkin päivinä vaikka sitä. Grafiikka. Kuitenkin tämän niinku uudemman sukupolven ystävä on sillain niinku ei uusimman, vaan Kyllä se nyt aina se kehitys on kehittynyt, niin aina tulee mukavaa. Silti, että löytyy tämmösiä ihan pirun hyviä ylläreitä niinku tuolta kuitenkin. Kyllä, niitä on pyrin keräilemään ja sitten paskoja pelejä. Paskoja pelejä puheen ollen, niin mulla täällä on muutama tuolla postissa sua odottamassakin. No niin, pääset. tulee. Joo, no niin. Mutta kiva, kiitti ja moi moi.